Tosiaan tänään on torstai, heinäkuun viimeinen päivä 2025. Tämän päivän tapahtuma Assembly 2025. Tosiaan otin yhden päivän lipun, kun ei nyt ole jaksamista koko viikonloppuun tai konepaikkaa hankkimaan. Erikoista tänä vuonna on se, että tosiaan 30 vuotta sitten oli viimeksi paikan päällä Assemblyssä. Me jatkan tässä kävelyä, katsotaan kohta. Säästää vähän akkua, jos kuvailee siellä paikan päällä. Täällä ollaan. Semmosta. Nyt ollaan Inessä. No niin, nyt ollaan sisällä. Katsotaan main stage. Pitäisi alkaa avajaiset. Näillä mennään. Näillä ollaan paikalla. Näillä mennään eteenpäin. Mut hei, kaikki te tanssishown katsojat ja lanittajat, onks täällä niin paikan päällä, jotka on tullut tuolta lanihallista? Nostakas käsi ilmaan. No niin, löysitte te perille. Mahtavaa. Me vähän tuossa mietittiin Hervan kanssa, että löytäks kaikki tänne, mutta... Siellä oli pingo menossa. En ehtinyt mukaan täällä. Hassu juttu, että se piti... En ehtinyt kirjautumaan sisälle, niin päässyt sitten. Sun kädet meni sillä noin. Täällä on joku... Kenellekin DJ-systeemi. Kumpi on helpompi? Mä osaan tehdä toisinpäin. No niin, lähdetäänpäs kiertelemään. Aika ilmanen chartti.
Jatketaan vähän tsekkailua täällä hallissa mitä on. Puolen pelit. Sitten Switch 2, joka löytyy myös. Meren luovutusta. Este. Tosiaan huomenna konnepyörät ja 350 Taas se konnepyörä. ja huudatus on meillä huomenna kello 15. Huomenna tosiaan kahteen yhteen tänään ja huomenna kahteen kello 12, joten jos tarvii konetta huoltaa tai komponentteja asentaa, niin ei maksa mitään tuon kassan viereen huoltopisteeseen, niin siinä laitetaan kone kondikseen. Eli jos on mitään häikkää teidän koneessa tai ongelmia, niin saatte ilmaiseksi ammattilaisen huollon tästä pisteestä. Tai jos teillä on asentaa jotain, ihan jossakin on paljon muuta, niin laitetaan sinne paikalle. Jes, mahtavaa. Minun nimi on tosiaan Ville Westeri ja toimin tämän huutokaupan meklarina. Ja huutokauppoja on meillä nyt tässä Assujen aikana 3 kappaletta, eli tänään kello 19, huomenna kello 19 ja lauantaina kello 19. Juu, kokeillaan. Eli Nintendo Switch 2 pelikonsoli ja värinä musta. Ja tämän tuotteen kohdalla mennään euron minimikorotuksella. Ja tosiaan eurona tässä oli lähtöhinta. Ei muuta kuin tarjouksia, alkaa hyvä. Sieltä 2 euroa, 2, 3 euroa, 3 euroa, 4 euroa, 5 euroa, 200 euroa ensimmäinen, 200 euroa toinen. Sieltä 300 euroa tuli sieltä eturivistä, 300 ensimmäinen, 300 toinen. 3,5 ensimmäinen, 3,5 toinen. 400 useammassa paikkaa täältä tuli eturivistä. 450 ensimmäinen, 450 toinen ja 450 kolmas kerta myyty 450. No niin. Nyt on torstaina minun osalta käyty läpi pari kompoa, oli tuossa lyhyt filmi ja pelin kehityskompo, jotka oli hauskoja kyllä molemmat. Voittona. Se on mura.